Thank you.
Jännittävä elämä. No, on siinä ollut surujakin. Sota vei monta sukulaista ja lapsia ei meille suotu. Lupaava urani konserttipianistina meni onnettomuuden myötä. Ja silti olette noin reipas. Itse romahdan ihmisenä viikoittain. Ja aika pienistä, yleensä vivahdeasioista. Hyvää huomenta. Helsingissä ollaan lakkauttamassa poliisiasemia ja meidän tulee näyttää tehokkailta. Eli sen sijaan, että pidättäisimme juoppoja asemilta, käymme isolla volyymilla huumeiden vastaiseen taisteluun. Huumeasiantuntija Paatinen on tullut puhumaan meille asiasta. Ole hyvä, Paatinen. Eli huumeet ne kaikkialla rehottaa, kaveritsua kokeilema kehottaa. Huumeet ne kaikkialla rehottaa, huumeita mukava on kasvattaa. Ei noin. Miten se sanat oikein menikään siinä sitten? Huumeet ne kaikkialla rehottaa, kaveritsua kokeilema kehottaa. Huumeita kun kivasti polttelee, niin tajuntasi räväkästi laajenee.